Missä missä se mun paketti viipyy? No hassua, että kysyit. Tässä muutamia yleisimpiä syitä. Joskus myöhästyminen saattaa johtua yllättävästä esteestä, rengasrikosta tai muusta sellaisesta. On myös tapauksia, joissa jakelun mahdollistavat osoitetiedot ovat puutteelliset, emmekä saa yhteyttä tilaajaan. Vaikka teknologia on ystävä, johon turvaudumme, sen saumaton yhteistyö ei aina toimi ihmisen kanssa, ja esimerkiksi rypistynyt viivakoodilappu katkaisee hyvin suunnitellun symbioosin. Voi. Hyvänä uutisena kerrottakoot, että pakettisi on tallessa, mutta se löytyy vaihtoehtoisesta noutopisteestä. Kiitos kaikesta palautteesta. Annathan sitä jatkossakin, sillä meidän tehtävänämme on saada pakettisi onnistuneesti perille.